Mä löysin tää tuolta kaapista, kun mä etsin tilaa mun tavaroille. Tää on tosi hieno. Niin on. Mistä sä oot sen löytänyt? Se on kyllä melko naisellinen sun makuun. Tää löytyi sieltä meidän vanhasta asunnosta. Mun kaikki tärkeät paperit sopii tänne just hyvin. Mikäs nää on menossa? Sepä se. En tiedä. Ei nyt tohonkaan voi jäädä. Voisinko mä saada ton lippaan mun koruille? No mihinkäs mä laitan kaikki mun tärkeät paperit? No johonkin mappiin. No kyllä se muuten kävis, mutta mä oon hukannut avaimen. Mitä sä sitten saat sieltä sun lentolupakirjan? Ei sitä kukaan kysele. Niin mehän voidaan etsiä se avain. Ei tarvitse. Hei, mä ostan sulle paljon hienomman korulippaa sitten kuin seuraava. Mitä? Antakaa mun tehdä hetki töitä rauhassa. Te voitte leikkiä olohuoneessa. Mut kun aina on vartija. Ja toi varas vei varashälyttimet. Mulla on pamppu ja avainetkin. Kenen avaipet noi oikein on? Mä löysin nää iskän työkalulaatikosta. Mut kyllä mä viedään ne takas. Antakas mä vähän katon niitä. Et saa kiinni. Niin sä löysit avaimet. Löysin. Mutta jostain syystä sun tärkeät paperit oli kadonnut kuin tuhka tuuleen. Olisiko sulla jotain kerrottu?